älyttömän hauskaa isänpäivää kaikille isille. Me ollaan Hevisaurus-bändi ja soitetaan teille muutama biisi. Ja ekaksi tulee Jurahevarit. Seuraavan kappaleen nimi on Päivänsäde ja Menninkäinen. See you.
Peikko kuulta, pimeys viettä kuulta, eikä toivo kuulemaa.
Herra Hevisaurus, tervepä terve! Terve! Kuinka hurisee? No nyt hurisee kyllä tosi hyvin. Kuinka sulla hurisee? Kiitos kysymästä oikein hyvin. Hevisaurus julkaisi juuri uuden levyn, Vihreä vallankumous. Miten kauan dinosauruksilla menee aina yhden levyn tekemiseen? No levyn äänittämiseen menee yksi päivä. Ja sitten kerran vuodesta tehdään aina yksi levy. Joskus jopa kaksi, mutta musiikkia tulee niin paljon, ettei mennä päähän mahtua. Teillä on hurja meininki. Hevisaurus on lähtenyt taas keikoille levyn myötä. Mitenkä paljon dinosauruksia jännittää ennen keikkoja? No kyllä meitä jonkun verran jännittää, mutta sitten me joudaan vähän siihen juomaan, vissyä. Ja rentoudutaan ja syödään banaania ja sellaista, mutta kun meillä on koko ajan niin älyttömän hauskaa, niin kyllä se jännitys siitä aina kaikkoaa. Mites keikkamatkoilla, Hevisaurus? Te olette tommosia aika isokokoisia kavereita. Minkälainen keikkabussi teillä oikein on? No meillä on semmoinen keikkataikabussi. Se on aika erikoinen tapaus, nimittäin ulospäin se näyttää tosi pieneltä, mutta sisältä se on ihan älyttömän iso. Siellä me leijaillaan ja leikitään piilosta ja välillä pelataan koripalloa ja jalkapalloakin. Jalkapallokin mahtuu pelata. Kyllä! Se on todellinen ihme bussi. Teillähän on serkkuja Argentiinassa asti. Hevisaurios on teidän serkkubändi Argentiinassa, ja kun Hevisaurus on Suomessa tosi suosittu, niin niin on teidän Argentiinan serkutkin. Oletteko te tavannut vielä noita Argentiinan serkkuja ne koskaan? No ei olla vielä tavattu, mutta ollaan nähty tuolla tietokoneita, kun ne on vain mitä on ne neliöt, mistä voi katsoa liikkuvia kuvia. Niin siellä me ollaan nähty kuvia niistä meidän kavereista, ja me odotetaan, että me päästään joskus niitä vielä tapaamaan. Nyt kun vietetään isänpäivää, niin mikä on herra Hevisauruksen mielestä kaikkein paras mahdollinen isänpäivälahja, mikä isälle kannattaisi antaa, jos tässä vaiheessa vielä semmoista ei ole antanut? No paras isänpäivälahja on se, että menee isän viereen siihen sängylle aamulla ja antaa pusu poskille ja sanoo, että saat nukkua koko päivän. No se onkin varmasti isälle hyvä lahja. Herra Hevisaurus, lopuksi haluan kysyä, että kun te soitatte tuommoista hevimusiikkia, niin minkälaista musiikkia Hevisaurukset itse kuuntelee? No me kuunnellaan tosi usein siellä velhojen vuorolla, niin tuulen huminaa. Se niinku virittää tuo päälaen sillä lailla, että sitten rupeaa kuulemaan taas ihan uusia nuotteja. Kyllä me kuunnellaan muuten sitten ihan kaikenlaista musiikkia, ihan kaikenlaista, laidasta laitaan. Onko jotain lempibändiä, suomalaista vai? Suomalainen lempibändi on vaikka tuo Eerin on tosi hyvä. Tiedätkö, se oli se Erkki Tiedän. Vai Eerin? Eerin on ihana. Se on tosi ihana ja se on tosi hyvä myös. Ja sitten tuo Emma Numminen. Minä olen kuullut, että se nimi on M.A. Numminen, se pommiakommi. Joo. Ne on tosi hyviä. No siinähän sitä onkin. Herra Hevisaurus, kiitos paljon. Kiitos! Hei hei! Hei hei! Hauskaa isänpäivää!